Mulla on se on hyvin uruttanut tällä viettä. Thank you.
Thank you.
mukaan. Gracias.
Peltoa pitkin pois. Tuo
Tuu eteen. Se oli aika hurjaa. Se löi tohon ajan penkkään ja Kippai!
kiinni ja... Älä tule, ole siellä, jatka matkaa! Oi. Oh,
Työntäkää käyntiin se. Mitä? Ei vielä. Hyvä, että ei lähde.
Älkää sinne päin viekö niitä enää. Hei, tuokaa tänne päin niitä. Pysy jatkamaan. Mm-hmm.
Thank you.
kaadot kesti hyvin. Kuulkaa saattaa olla. Tänne näin. Kyllä se löytyy sieltä. Jomppu, ottaako edellinen vauhtia? Häh? Ottaako edellinen vauhtia pois? Perkele, toinen no. Siellä. Yeah.
vielä vähän tulee lisää. Nyt kiinni ja taakke! Mitäs sä täältä kertaa 50 läpi? 25.